Joo, se on Santeri taas MSR:stä, moro. Tänään katsottais stoppie tai suomalaiset tai endo. Vähän vinkkiä siihen, miten aloittaa sen harjoittelun ja sitten tossa myöhemmin vähän perusteita tohon 180 stoppien. Ja tähän nyt ei hirveetä tarvii. Ainut asia oikeastaan minkä tarvit on hyvä eturengas ja etujarru. Niillä pärjää tässä hommassa. Alkuun kannattaa ottaa hitaasti, ei kannata lähteä hirmu isoja paloja haukkaamaan kerralla tän temmunkaan. Että aloittaa hitaammista vauheista ja sit siitä alkaa vasta nostamaan sitä nopeutta, kun se tuntuu itestä vähän mukavammalta. Pari juttua mitä pitää mielessä, niin polvilla puristaa tankkia kovasti silloin kun on lähdössä siihen endoon, stoppien. Toinen juttu, etujarru painaminen, niin semmonen tasainen puristus, mielellään 2 sormella. 3 jos on vähän huono etujarru, mutta 1 ei kannata lähteä heti alkuun, se saattaa olla ei ole niin hyvä tuntuma siihen etujarruun, niin 2 tai 3 sormella lähtee sitä raahakseen puristamaan. Ja sit 3. Kädet pikkusen koukussa, pitää ne tukevina. Ja nyt kun lähtee tähän stoppiin, niin haluaa lähteä raahakseen puristamaan tätä etujarrua, pitää kädet jäykkinä, puristaa tankkia ja työntää sitä ohjaustankoa tonne maahan päin, eteenpäin. Niin saadaan se pito sinne eturenkaille ja tässä saa yllättävän paljon siirtää sitä painoa eteen, että saattaa olla, että joutuu ihan nostamaan perseen irti penkistä kun lähtee painamaan etujarrua, painoa eteen, että ihan kunnolla heittää itteensä siihen, että saa sen takarenkaan ilmaa. Ja tässä just on se, että lähtee raahakseen pieni askeli harjoittelemaan sitä, koska toisin kuin keulimisessa, niin tässä et saa enää sitä tulemaan takas alas. Et sit jos se meinaa mennä yli, niin se menee yli. Ja se ei oo kovin kivaa. Siinä saattaa sattua. Katsotaas nyt tästä mitä siellä lähettäis. Elikkä alkuun hiljainen vauhti. Puristaa polvilla tankkia, kädet jämäkkinä. Ne on aluksi vaan ton näköisiä. Se tarvii sen, että tottuu siihen. Jos nyt tulee vähän pitempi pätkä, kun keräilen näitä kalikoita täällä. Ja tosiaan äskeisillä opeilla alkuun lähtee tunnustelemaan sitä, että miltä se tuntuu, kun se takarengas on irti maasta ja sit kun se tuntuu niinku hyvältä, niin sitten voi tehdä tämmösen. Ottaa itselleen aloituspisteen ja tavoitepisteen, mitä väliä koettaa mennä sillä eturenkaalla. Ja sen ei tarvii aluksi olla näin pitkä, mutta mä nyt laitoin esimerkin vuoksi tähän tämmösen välikön. Ja tavoitteena sulla olisi, että sä aloitat tuolta kalikalta ja saat takarenkaa pysymään ilmassa tälle kalikalle asti. Sitten kun se alkaa menemään niinku 7-8 kertaa 10 tyyliin tähän toiselle kalikalle,
niin sitten siirrät kalikkaa vähän eteenpäin, että tulee taas sitä pikkusen pitempää matkaa, niin siinä tulee sitten se kehitys pikkuhiljaa. Ja nyt mentiin se väli tosta ja nyt sitten mä tiedän, että mä pääsen ton välikön, niin seuraava vaihe olisi, että mä siirrän tota kalikkaa taas vähän eteenpäin ja yritän päästä sinne asti. Niin se on hyvä tapa lähteä harjoittelemaan sitä pidemmän matkan endoomista, pidemmän matkan stoppia. Alkuun ei kannata ottaa liikaa vahtia, että se vahti tulee sitten kokemuksen kautta ja sitä kautta, että se tuntuu mukavalta se tekeminen. Ja sitten yksi mikä on, niin yrittää välttää semmoista tökkäämistä siinä lopussa. Niinku tommosta tökkäämistä. Et toi ei oo semmonen mitä halutaan, koska sit jos siinä tulee lihasmuistiin toi, että tökkää siinä lopussa, niin herkästi menee sit siihen, että sitä liipasee vahingossa liikaa ja sitten ollaankin mukkelis-makkelis. Sitten sitä 180 endoa. Alkuun, mitä sun kannattaa osata ennen sitä, niin on tyyli 2 auton parkkiruutua vähintään suoraan. Et osaa mennä siinä oikeassa kulmassa. Se 180 tarvii kumminkin se takarenkaan suht korkealle. Niin siinä kohtaa, miten sitä on hyvä lähteä harjoittelemaan, niin on semmosen S-mutkan kautta alkuun. Et jos mä haluun tehdä mun 180 vasemmalle, niin mä ensin koukkaan pikkusen oikealle. Sitten kun mä koukkaan pikkusen vasemmalle, niin sit mä siitä lähden tekemään se stoppien. Niin se kääntyy melkein itsestään siihen 180. Tässä kans edelleen puristetaan polvilla tankkia ja nyt jos haluaa vasemmalle kääntyä, niin siinä kohtaa kun sä oot tehnyt sen mutkan, sulla lähtee pyörä pikkusen taittamaan sinne vasemmalle, pitää sen takarenkaan korkealla ja työntää sillä sisemmällä kädellä ohjaustankoa, vastaohjaa siitä, niin silloin se pyörä lähtee taittamaan sen 180. Eli pikku mutka, vastaohjaus ja painoa sinne sisälle. Nojaat sinne sisälle päin. Silloin se lähtee kääntymään siitä. Ja niin kuin Circle-videossakin sanottiin, niin katot aina sinne minne haluat mennä. Eli nyt kun haluat tehdä sen mutkan vasemmalle tai oikealle, niin katot sinne mutkan suuntaan. Silloin se pyörä tulee paljon nätimmin perässä. Ja nyt sitten jos tommonen mutkan kautta 180 onnistuu, niin itse tykkään tehdä 180 enempi sellainen, että aluksi menee suoraan ja sitten siellä lopussa vasta kääntää sen. Niin siinä korostuu paljon enemmän toi vastaohjaus ja nojaus ja se katse. Että aloitetaan suoraan menemällä ja sitten siellä lopussa lähdetään vasta kääntymään. Suoraan, katse, vastaohjaus, nojaus. Noin. Tää on paljon hankalampi tapa kuin se mutkan kanssa, mutta on tää kivempi. Alkuun ne saattaa jäädä vajaaksi, mutta ei pidä lannistua, että se on sitten vaan toistoja. Kyllä ne alkaa sit siitä onnistumaan.
siinä taitaa olla kaikki tällä kertaa ja kiitos kun katsoit, toivottavasti opit jotain ja kommentoikaa minkälaista temppua, tutoriaalia tai videota haluaisitte seuraavaksi. Moro!